Tässä valmistunut ajokoneen nosturit oikeassa järjestyksessä. Siellä on merkittävimpänä juttuna tietysti ajokoneessa John Deeressä tuo kärkiohjaus, tuo IBC-teksti tuolla paljastaa sen. Sehän tapahtuu sille, että siellä on yksi lisäletku joka sylinterissä. Siellä kulkee anturitieto tietokoneelle ja tietokone sitten ohjaa jokaista sylinteriä sille, että saadaan semmoinen luonteva liikerata aikaiseksi joka tilanteessa erilainen ja käypäinen. Eli purkuvaiheessa ja lastausvaiheessa on sitten omanlaisensa. Tuossa letkut kierrättää tuon nosturin pään kautta, eli ne ei tee sitä semmoista entisajan norsunkorva-asiaa. Eli tällä saadaan sitten helpompi työskentely jossain niin ahtassa paikassa, ei ole letkut jäämässä oksiin kiinni. Tää on kahdella lisäputkella oleva jatke, eli 10 metrin ulottuma. Sitten meillä on tuolla jossain löytyy lyhyempi, se on niin yhdellä lisäputkella, se on 8,5 metrinen. Eli täällä on nämä pilarin tilttaussylinterit on jo valmiina ottamaan sitten tuolta tuon kokonaisen nosturin vastaan, se tulee tähän seuraavana. Tuolla on sitten tommonen kuivalatva sille mehtäpaikoille tämmönen lisäsuojaus, että jos latva on tulossa koppiin, niin se ei sitten... harvoin näkee. Näitä näkee harvoin. Tää on joissain alueissa se on niinku ihan lainsäädännön konedirektiivin mielessä. Tää yksilö on menossa Brasiliaan, sinne on asiakas valinnut tämmösen. Sitten siellä on toinen lisäjuttu, mikä tulee suoraan tehasasenteisena, niin on tuo automaattinen palonsammutusjärjestelmä. Elikkä täällä on sitten anturit ja suuttimet, mitkä tuon sammutusaineen pammauttaa niin tonne. Kilpa-autossa. Niin, että jos lämpötila nousee, niin se laukiaa automaattisesti. Kuskihin voi sen laukesta, jos siltä tuntuu. Joo. On kaunista. On kaunista. Ai. Ja niin kuin tässä linjalla nyt näkyy, niin meillä on, siinä on Moto E:llä on sitten ajokone heti. 10 G, pienempi ajokone. Hyvä pehmeille main. 10. Mitä? Minne männöä tämä 10? 10 on menossa Norjaan. Norjalainen asiakas on tilannut tämmöisen. Siellä on 4,5 litrainen 4-sylinterinen John Deere moottori ja tietysti pyörivä ja vakava ohjaamo. Tuossa on nuo vakain tangot ja siellähän on sitten ne sylinterit tuolla alla ja sitten moottori ja sitten siellä on anturointi, mikä tunnistaa missä asennossa kone on ja sen perusteella sitten korjattaa ohjaamo aina vaateriin. Linja liikkuu, niin ei jäädä jalakkoihin. Mennään tuosta vähän sivummalle. Kuormatilathan meillä menee tässä. Näitähän tehtiin tuolla äsken. Aloitettiin koko katselmus melkein näistä. Eli ne on tehty tuossa Hitsaamossa ja sieltä sitten tää versio on tää hydraulisesti levenevä, hydraulisesti muuntuva kuormatila, sapi kappeeksi leveäksi. Ja siinä nyt sitten linja liikahtaa eteenpäin, eli tuli... Tuo kuluuko jo omin voimin? Hetki, joo, se kulkee omin voimin, sen takia sillä se saa äsken pyörät alle, niin sitten tää moto vielä ottaa sitä hommaa. Eli tähän 1270 8-pyörää on sitten seuraavaksi tuosta nuo Forest King renkaat tulossa alle. Ja sieltä on tulossa sitten se pienempi kuormaraktori 10G. Kuormaraktorihan saa tässä kohtaa sitten tuon kahmarin paikoille. Siellä on useampia vaihtoehtoja kahmareihin. Tehasasenteisena. Harvesteripään tekohan alkaa tuosta Outokummun metallilta, tästä ihan lähistöltä suorastaan, niin siellä hitsataan, tää runko on täysin robotilla hitsattu. Harvesteripään runko koostuu niinku moduuleista ja siellä on tuo sahalaite täällä ihan niinku ensimmäisenä. Sahalaite, sitten tuolta ensimmäinen karsiva elementti, tuo terä. Sitten täällä on näitä liikkuvia karsimateriä. Nehän liikkuu siis hydrauliikalla. Sitten seuraavana meillä on nuo syöttöpyörät, nämä alemmat rullat. Sitten tuolta kouran katosta niin sanotusti löytyy ylemmät syöttörullat. Erilaista kuvioa on niihin saatavilla ja erilaisia tilavuuksia sitten, että saa enempi tai vähemmän sitä liikkeelle lähtövoimaa.
Sitten tää harvesterin päähän niinku keikkuu tämän tilttisankansa varassa. Ja sitten kaikki se äly tai ohjaus on niinku tämän kopaan alla. Et siellä on iso venttiiliryhmä, mikä läpäisee hyvinkin paljon hydrauliikkaöljyä ja sitä sitten lähettää sitten sieltä tuon ohjainmoduulin kautta koneeseen tietoa ja kommunikoipi siitä. Eli harvesterin päähän on koneeseen kiinni, niin kuin siellä on painelinja, paluulinja, vuotolinja ja sitten ohjauskaapeli. Eli tuleeko sitä 4 piuhaa, 4 letkua? Ei ole paljon ennen. Ei se oo. Et kaniväylät tuli mehtäkoneisiin. Meillä oli A-malli 93 vuonna, niin siellä oli kaniväyläohjausta jo, eli sillä sitten vähennetään niinku sitä kuparilankojen määrää. Niin sanottu reunaetsimistoiminto, eli siellä on laaserianturi tuossa, eli jos pitää puu pudottaa tai poimia niin kuin vaikka metsurin tekemiä puita, niin tällä se ehtii sen perään sieltä, siis se on tyven automaattisesti, tarvitsee tehdä katkaisusahausta, siinä säästää aikaa, polttoainetta ja kuutio, motteja. Niin, kyllä. Niin se ajaa se automaattisesti stoppaa, sitten ajaa sen kohdalle ja lähtee syöttämään ilman katkaisusahausta. Onpa hyvä. Sen saapi näihin. Onko tämä koura niinku semmonen keskikokoinen tai... Tämä on iso. Tää on meidän isoin 4-rullainen koura. Tää on niinku 1270 ja 1470 motojen. Mitä se tuo 425 niinku tarkoittaa? On se hatusta vejetty numerosarja? Se on 4-rullainen koura ja sitten tuo vitonen siellä perässä, niin se on niinku, meillä on 423, 424, 425. Tää on niinku isoin. Se ei viittaa mihinkään tietty halakasia läpi mittaan, mutta se on niinku ehkä suhdeluku, että eipä juuri kerro. No entäs kun muuttuu sukulaisuus, niin mikä noista muuttuu sitten? Muuttuuko se vitoseksi? Joo, hyvä kysymys. Nyt ollaan menossa toisessa versiossa. Me esiteltiin 2010-luvun alussa niin 415. Joo. Eli tää nyt vaihtui seuraavaan sukupolveen, niin tää on sitten 425. Ja sitten tuolla on HD, niin tässä on paksumpi tilttisanka, lisää suojauksia. Tää on niinku sanottaako kovakätiselle kuskille tai sitten hankalliin olosuhteisiin koville puille. Tuo kovakätisyys oli hyvä maininta, kun minä olen oppinut yhden asian pukemaan sanoiksi, että minkä tahansa koneen rakentajan suuri haaste on se, että pitää kestää väärinkäyttöä. Kyllä. Kaikki vehket hajoaa, se on melkein voi luvata. Mutta kysymys on, että miten toiset nopeasti. Sen nopeammin ja toiset hittaa. Niin, ja sitten, että no mitä sitten tapahtuu? Osaako sen kukkaa korjata? Onko numeroa mihin soittaa tai kiinnostaako ketään enää? Se joskus tuntuu, että kun ottaa ohjeita johonkin, minäkin annan, niin jos sanoo, että tuosta älä sitten paina tuosta, niin ensimmäisenä painetaan siitä. Mutta jos ei sano sitä, niin se ei edes huomaisi, että sitä voisi painaa. Että kannattaako sitä edes sanoa sitten välttämättä? Näin. Tässä meillä on 15-10. Siellä on tasainen hylly. Me muutettiin tästä nyt joku aika sitten tää hylly suoraksi sen pikkasen alaspäin viettävän sijaan. Niin tähän on helppo tehdä vähän sortterata. Ja sitten jos tuntuu, että tuo nyppylä tuossa, joka tulee vakiona, ei riitä, niin sitten vielä saa pitää lajittelupalikan tähän mukaan. Se on hyvä. Joo. Ja sitten että jos hydrauliikka ei niin paljon kiinnosta, niin sitten tuosta sapi pulttikoneella tuo auki ja sapi kuormatilan leveäksi ja kappeaksi. Edullinen, simppeli ratkaisu. Kyllä. Sapi myös hydraulisella toimiva. Tuossa näkyy sitten letkut meinoo jäähän niinku kiinni, kun taittelee kuormatilaa. Niin, onpa nätistä. Niin nyt ei oikein enää, pitää jo melkein keskittyä, että sapi letkut sinne väliin. Niin, on hyvä. Joo. Eli ne kiertää nyt tuolta eri kautta ja sitten kun ei ole vielä niitä ulkonevia letkuja, niin tää aika monet on tykännyt tästä ratkaisusta. Kyllä, näyttääkin hyvältä. Tässä nyt ollaan koeajo aloittamassa, niin sen tautta puuttuu paljon luukkuja ja suojuksia, jotakin noita kumiläppiä vielä, mutta tää alkaa muuten olla niinku... Täällä on semmonen uuden tuoksu. Tää on uuden auton haju täällä. Siihenkin monet jää koukkuun. Niin. Norjalainen asiakas on ottanut tämänkin, eli sitten siellä voin kertoa, tuossa on kanssa vähän uutta mukana, kuitenkin semmoista, minkä voi jo sanoa, niin täältä löytyy 423, eli pykälää pari ja pikkuveljempi tuohon äskeiseen 425. Tässä on älykäs harvesteripääohjaus, Intelligent Harvester Head Control. Tarkoittaa, että tämä ei nyt löysälle vai mikä tässä on, mutta
tässä on anturi. Eli haistellaan yläterän kokemaa painetta, kun se ratsastaa tuossa puun pinnassa. Ja sen perusteella säädetään lennossa karsimateriaalien painetta. Niin kuin sillä nopeudella, kun nyt venttiili pystyy paineeseen reagoimaan, eli hyvin nopeasti. Ja niin sillä saadaan sitten niin kuin kevennettyä ja tarvittaessa kiristettyä myös sitä. Me nähdään, että asiakkaat, ketkä on niin kuin hirmu mittatarkkuuden niin kuin perässä, halakasia mitä ja muu, niin ne säättää yleensä pikkasen liika kireille niitä kouria. Ja sitten sehän vaikuttaa polttoaineen kulutukseen, kun yritetään survoa pään läpi tiukasta päästä puuta. Niin tällä voidaan sitten niin kuin vakioida pikkusen sitä, että ne kuskikohtaiset jutut ja myös sitten puusta riippuvat, jos on mutkainen puu, niin tää tavallaan myös osaa keventää sitä, että se menee helpommin läpi. Tää on nyt hetken aikaa ollut meillä saatavilla. Tässä no Tatu melkein saat kertoa, mitä täällä rupeaa tapahtumaan. Eli täällä mitataan paineet ensinnäkin kaikista puomin liikkeestä ja säädettäneen toleranssiin. Paksuudet kalibroidaan kourasta. Sitten kalibroidaan myös noita ohjaamoantureita ja säädettän sinne virtoja pyöritykselle ja levelloinnille. Sitten noita puominkäännön kalibrointeja tehdään tässä. Ja sen jälkeen siirrytään oikeastaan tuonne osastolle, missä säädetään niinku kuormaita kokonaisuudessa. Että Joo. se on nyt jonkun aikaa ollut se kuormamme sääty tässä sisällä. Tässä sitten tässä pestään asennusöljyt poikki ja lähdetään varsinaisen koeajamissa, että voidaan niinku todeta, että se on niinku puhas tila se. Nyt seuraavana arvotaan sitten nuo kulkuvälineet. Miten se meni kummelissa? Niin. Tuossa on puskulevy. Tuo ei varmaan tuu Suomeen. Ei tuu Suomeen. Lahdessakin on puskulevy. Ranska, siinä nähdään renkastakin, siellä on tuo traktorikuvio, tommonen Nokia TRS-2-mallin rengas. Joo. Yleensä ajellaan ilman teloja ja ketjuja. Ja sitten puskulevy, missä sitä käytetään, niin se on niin saa hyvin pienimuotoisia maansiirtoteitä tehty, jos tarvii laannia vähän putsata, puita työntää eistä pois. Että semmoisen niin auttaviin operaatio. Täällä on normisaha, mutta tuolla on latvasaha. Täällä on ihan niin se on tehty alusta pitäen semmoiseksi. Se on latvasaha, siellä on joku reilu 40 senttinen laippa tuolla piilossa. Eli voidaan, jos on hankala puu tulla joku haara vasta, niin saadaan siitä poikki. Ja sitten kone huomioi tietysti sen, että paljonko tuli motteja, kumpaa sahaa käytettiin. Eli latvasaha, latvoja poikki. Joulukuusen voi asiakkaalle puotto siitä nimenomaan kanssa. Varmaan kannattaa jalka. On se ollut? On. Kaikki tulloo kyytiin. Nyt ollaan kopissa. Perhemallin koppia. On ihan vaan meitä varten täällä tehastilassa, että me säädetään tuota kuormaita tuon. Tässä ei tarvitse ajassa muuta kuin suunta vaan on päällä ja kaasulla annostelee tuota nopeutta. Jarru ei tarvitse käyttää, että kaasu kun löyssää, niin se pysähtyy tälleen. Niin kuin Teslakin. Joo, samalla tuolla. Sori, oli pakko mainita. Nyt tää kulkee rajoitetusti tää kone, kun öljyn lämpötila on 20 astetta, että se vaatii 30 astetta hydraulikkoöljyn lämpötilaa, että se kulkee täyttämättä. Täällä oikeassa käsipaneelissa on niin näitä levelloinnin ja pyörityksen nappeja. Ja me laitoin tuosta tuon levelloinnin päälle tätä ylänurkasta, niin nyt se automaattisesti haistelee kaltevuutta ja kun ajetaan tuosta kukkulan yli, niin se tasoittaa tätä tilannetta. Ja näytän vaikka ensin ajan yli tuosta ilman tuota levellointia ja takaisin sitten levelloinnin kanssa, niin näet sen eroon. ollaan vähän etuviistoja. Edes tuosta suoraan ylös. Ja siinä on vesisäiliö, niin ei oikein voi. Nyt me laitan tuo levelloinnin päälle, niin huomaatte miten tuo Niin. huomattavasti mukavampi on tuo asento.
Nyt tuntuu hassulta, kun tuntuu ihan kuin olisi ylempänä. Sivuuttahan se tekee sama. Tietysti. Joo. Katon taas poistuu ensin, niin äkkiä se ero. Tässä jos me painan vauhista jo tuolta, niin se heti Se nappaa kiinni. nappaa kiinni se tuolta. Nyppyllä en tunne. Aika hieno. Tosi hieno. Mitä ne muut tuolla pihalla ajelee noilla traktoreilla ja vehkeillä? Tää tekee tässä 1470, niin näyttäisi ohjausta säätävän. Eli ohjauksille annetaan samalla tavalla maksimi- ja minimivirta kuin muillekin. Esimerkiksi pommin liikkeelle. Tuo lähtee lentokentälle ihan silleen, että tommosia ajoneuvoja on siinä. Matkalaukkuja vettää. Joo, siinä viiään tuosta varastosta valmiita osasarjoja. Pienen sylinteriputkia näkyy. Kyllä. Näytti ensin termospullolta. Kyllä. Ja nyt tultiin lanssille. Joo, ne näytän vähän miten tästä saapi mitäkin päälle ja niin päästä kokeilemaan tätä puomia. Eli täältä vasemmalta niin työkierrokset ja puomi päälle. Sitten näppäyhdistelmällä F1 ja puomi tulee IPC tuonne näyttöön ja nyt meillä on niinku se IPC käytössä. Sitten ruvetaan oikeasta vivusta liikkuu ylös ja alas ja pyörii koura napeista koura auki ja kiinni. Toisella vivulla niin on sitten puomin kääntö. Nyt laitan vielä tuon ohjaamon pyörityksen mukaiseen. Nyt se nappas kiinni. Ja sitten taitto ja jatke tulee täältä vasemmalta kahvalta, mutta IPC:llä meidän ei tarvitse noihin jatkenappeihin koskea ollenkaan, että se itse sitä liikuttelee. Ja tässä kun tätä IPC:tä käyttää, niin kannattaa miettiä vaan näitä vipuja liikuttelee, että se ohjaa tuota kouraa, että ei kannata miettiä niitä sylintereitä ollenkaan. Ammattikuskillehan se ihan hetken aikaa teetättää, jos on ajanut ikänsä ilman kärkiohjausta, mutta sitten aika monet sanoo, että se on niinku viikon jälkeen niin sitä IPC:tä, niinku, jos sen kytkee pois päältä, niin meinaa, että ei osaa enää ajaa. Ja sehän ei pelkästään jatketta ohjaa, että sehän ohjaa, jos me tätä taittoa käytän, niin se myös tuota nostoa liikuttaa sitten samalla. Ja täällä olisi kiva hakatakin, jos olisi energiakorotus. Ois varmasti. Niin tuohan teki just sen liikkeen, kun puun juurelle mennään, niin siis niin suoraan. Niin sitä se myös liikennopeudet skaalaa sille, että se tuolla kaukana ei hyökkäile se nosturi, vaan se on ihan yhtä nopea samalla vivun tavallaan poikkeutuksella lähellä ja kaukana. Joo. Se niinku hidastaa tavallaan sitä nosturia tuolla kaukana. Että kuski voi aina käyttää niinku vivun sitä täyttä liikerataa huoletta. Ja eikä jysähtänyt tuolla lopussa. Joo, se ei ole. Päätyvaimennukset huolehittaa. Niinku. Tuo puomisuoranahan se on se liike, niinku kaivurissakin se aika rumasti tömpsähtelee tavallisissa kaivurissa. Tässä on kaikissa liikkeissä on paitsi tietysti koura auki kiinni, niin on itse asiassa auki liikkeellä se taittaa ollakin vaimennus tuolla kouralla hydraulisesti, mutta muissa näissä pääliikkeissä niin se on sylinterissä se sähköisesti ohjattu ja sitä pystyy säätämään sitä vaimennusta. Ja koeajossa säädetäänkin se vaimennus semmoiseksi yleismallisesti hyväksi, että sitä pystyy sitten asiakkaat itse säätelemään. Eikelevana kyytiin nekkä. Aina käyttää tuossa eikelevana. Joo, meille on ohjeistettu, että ei tarvitsisi naarmuttaa noita kuormatiloja, mutta luulen, että se voit nostaa kyllä tuohon muutaman puun kyyttiin. Vähän viimeistellään sitten ne joka tapauksessa. Kyllä aina koeajossa jotain sattuu, niin mutta se on silti parempi täällä vaikka vähän kolohastakin. Ja Tässä on just näitä sorttauspankkoja, niin nämä on kyllä ihan kätevät. Sitten ei kannattaisikaan minun koskea. Tulee malarille vietävää kokonaan purettavaa koko runkoja. Joko se opit nyt, ei pitää käsitellä, jos me päästään silppuikkoihin? Joo, varmasti.
heti lähtee. Joo, me pistän tuomin nopeuden vaan tuolle 50, jos tuntuu, että tarvii enemmän, niin sitä sopii helposti lisää. Ja täältä kääntyy niinku sitten eteenpäin. Jaa. Ja nyt sulla on, kun sä rupeat vipuja käyttämään, niin se on niinku valmiina käyttöön. Oho. Äläpä lähde raata mukaan. No. Hitsi, kun se tuossa teki jo temput tuo ohjaus mulle. Joo, siinä vaan muistat, että ohjaat vaan sitä kouraa ees takaisin, niin se... Tähän pitäisi vähän tunnustella tätä juttua. Joo, se alkku on varmasti aika tunnottomia. Nämäkin on niin pirun vahvoja nämä nosturit nykyisin, niin tuommoinen niin tuo 900 kiloinen puu, niin ei se kyllä paljon tunnu tuossa. Kouran kääntö on niinku kaikissa koneissa mulle väärinpäin, kun minä kerkisin sillä yhdellä romulla ajoin niin päin, että kun tästä heilatin tänne päin, niin se tuo tyvi liikkuu tuonne päin. Se on just toisinpäin, niin kuin, eikö ookin? Kun yleensä. Oho, minä otin nyt latvasta kiinni. Latvasta lahoa. Jätkä. No niin, nyt kun minä käännän tästä tuonne päin. Noin. Se pitää katsoa tuota toista päätä tavallaan. Jos joku kysyisi, että kumppaan suuntaan se pyörii kummin päin, niin en varmaan on niin selkäytimessä, että en osaisi sanoa. Niinpä. No. Ne mennyt sitä mottoa tuolta pois. EOS. En minä sitä kyytiin meinannutkaan ottaa, kun en siellä siirtäisi se vaan tähän. Hyödyntää sitä kärkiohjausta tavallaan, kun ei niinku ole niinku oppinut. Siitä varmaan nimenomaan hyötyy just, jos ei ole tehnyt paljon tolla, niin silloin sitä on suuri hyöty. Ja sitten se keventtää sitten kokeneemman kuskin niin työtä, kun se helpottaa niin paljon. Joo. Kyllä tää olisi kiva itselläkin. Ehkä mä en enää leiki. Sitä Harvesteria voisi kokeilla, mutta se on näköjään hävinnyt se. Onpa hyvä. Jos se haluat niinku etuperin ajaa, niin täältä vasemmalla käännät siitä napista se ohjaamo eteen ja samalla vaihdat suunnan. Niin ajosuunnan. Nappi oli. Joo, ja sitten suunnan vaihdat sitten sieltä, niin joo. Se lähtee eteenpäin. Nyt meillä oli kaikki levelloinnin käytössä.
tuossa vielä näkyy näytössä, niin no asteluvut näkyy tuossa, minne se niin on minkäkin verran kallella. Ja kuormitusprosentti on nyt tullut tuohon näyttöön, että se näyttää kuormituksen. Tuolta tulee oikealta tuo kone isolla alueella. Oikealta tulevia pitää väistää. Vähän yrittää. Täällä meillä on hirmu ahasta kenttä. Niin joo. Liikoo koneita. Ei jotain kerta kielon päälle mennä. Joo, siihen voit vaikka, jos takaperin haluta jää, niin taas oikealta kääntää ja ne jää yllättävän nopeasti päähän nuo napit, kun pyörittelee vähän aikaa. Tuolla on sitten oikeassa nurkassa on peruutuskamera. Tuossa on kuorma päällä, niin näkee tuonne. Elikkä tästä vaan työkierrokset päälle. Sitten aktivoi ja harvesteripää. Nostellaan vähän ilmaa tuolta ja koura auki napilla, niin nyt on harvesteripää aktiivinen. Laitan vielä nuo kaikki. Tässä on ajokonnesta poiketen niin myös tuo puomin vakkautus. Eli kun puomissa on tiltti, niin kun käyttää, niin se tassaa itsensä automaattisesti ajaessa. Kyllähän sitä pitäisi paljon mehteä olla, että joka koneella kävisi hakkaamassa vähän sitten. Se on aika kaukana olisi se rintu. Kyllä. Meillä ei tuossa sahalaippaa nyt paikallaan, mutta ei voi tuota kouran toimintaa ihan vähän näyttää tuossa. Ohjauksen minimi- ja maksimivirrat testattaa, että ajo toimii ja kaikki lisälaitteet ja ohjelman pyörityksen toiminta ja sen jälkeen niin sitten tehdään tuolla semmoinen loppusyyni, missä etsitään kaikki mahdolliset pienet viat tästä koneesta, mitä voi olla. Nyt on niin siinä oletetussa kohdassa, niin tekisi kaatosahauksen. Se heti jo ehdottaa 30 senttistä, mutta sitten täällä on oikealla kädellä nämä tavaralajinapit, niin täältä sitten saa syötetty pitempään. Kylläpä äkäisesti syöttää. Joo, tää syöttää. Tässä on se IHC-järjestelmä, niin tässä on vielä aika kevyen tuntunen on tuo syöttö. Se keventää tosiaan nyt painetta tuolta, niin se ei turhia purista. Mutta just sopivasti. Tässä voi lähinnä katsotaan tässä pinohommissa, niin tuo, kun laippa on paikallaan, niin miten se saha syvyydet säädettää, että kevennykset toimii. Sitten syötön toiminta, että hakkee mitalle hyvin, kalibroijan pituusmitta. Paksuus olikin kalibroitu jo tuolla linjalla. Ja sitten testataan, että se on syöttänyt ja siinä tulee jonkun verran hukkapalloa noista puista. Niin sen jälkeen oikeastaan sitten lähdetään tuonne sisähommille ja siellä tehdään se loppusyyni, mistä aikaisemmin sanoin, että tarkastellaan kaikki puomin päältä nuo liitokset ja moottoritilasta liitoksia ja vuotoja katsellaan, että jos sille joku tihkut tai joku paikka öljyä tai nestettä tai polttoainetta, niin niitä etsitään vielä tuolla. Jonkun verran niitä löytyy pieniä vikoja, mutta aika vähän. Joo, me päästään sinut kokeilemaan nyt tästä. Minutko? Joo, jos sä haluat kokeilla. Tai sit voidaan käydä pesemässä tuo koura ja
tuolla on semmonen pesusysteemi, missä ei tarvitse hytistä. Mennään vaan sinne. Heiluttelen tuon IPC:n pois. Alapesu. Niin, joo, tässä alapesu, niin saa tuon kouran pestettyä nuo purut pois. Pienikö tästä vaan kouran? Joo. Niitä on pesty jo, niin ei kehtaa kun viepi tuonne viimeistelyyn, niin ei oo sitten kokonaan märkä. Tuohon tarvittiin sitä lämmintä vettä varmaan aika paljon, kun se on se iso lämminvesivaraaja tulla. Joo, ja sitten tuossa on tuo kaaripesuri, niin se ottaa kanssa aika paljon. Sitten me saadaan tästä keskeytetty, kun me ollaan, että se on riittävän puhasta. Ja samalla tavalla tuolla takana näkyy tuo pesukaari, niin kun me ajan tuonne halliin, tietysti tuosta kun ajaa läpi, niin voi pestä tuolta koneen alta. Niin. Tavallaan koneen sisuksiakin. Ja sitten ovi on kiinni, niin tuosta painaa napista, niin lähtee tuo automaattipesuri päälle, että se levittää pesuaineet ja sitten kiertää huuhtelemassa. Harjaton pesu. Joo. Tämmöisenkin koneen pesu jotakin tikkaita tai muita tasoja pitkin painepesurilla, niin se on jonnin verran ottaa aikaa. Että kun me tehdään sitten viimeistelyä tää kone. Renkaat on ikävän kuraiset, mutta ei, nyt näiden olosuhteille ei mä haeta kyllä yhtään mitään. Mikäs olo meille on? Se on nuo 2 reunimmaista, vittaa kahtoa, kumpi siellä olisi. Näihinkin on kaukosäädin meillä näihin polviin. Takaisin linjalle. Ei ollut hyvä. Tai itse asiassa tässä vaiheessa tää on hyvä. Ja tää viiää vaan niinku viimeisten ohjamosiivoksen ja tarroja liimat. Kokot kopista siivotaan pois. Joo, ne ja sitten viimeiset pellit paikalleen. Sitä 15-10 G lähtö valmiina kohta. Jo avattiin tämmönen tila, että voidaan niinku tehokkaasti ja turvallisesti tehdä näitä lopputoimenpiteitä ja sitten jos tulee koeajo aikana, tulee joskus jotakin mitä pitää käydä säätämässä, niin on sitten kunnolliset tilat siihen, että meillä ei niinku tosiaan ihan sinne linjalle ei viedä takaisin mitään. Se ei ole tarkoituksenmukaista, vaan sieltä tulee uutta ja tässä käydään tekemässä mitä tarvitsee. Mutta täällä ei ole sille käytettyjen koneihin rassuuta. Ei ole käytettyjä ollenkaan. Käytetyt tehdään tuossa vieressä. Siinä on Itä-Suomen niin myyntiyhtiön huoltohalli. Eli siellä asiakas topi koneen huoltoon tai käy hakemassa tai jotakin. Ja siellä vaihtokoneet myös. Vaihtokonepiha on tuossa vieressä. Joo. Vielä ollaan jo melkein kotona. Mutta tämä päivä oli hieno päivä. Erittäin hieno päivä. Kiitosta vaan John Deerelle sinne ja tällekin oppaalle sitten. Vielä isommat kiitokset Turuselle. Ja selfietäkin otettiin. Mutta enpä ole lattailu koko päivänä aattoa, kun kotona ei viime yönä. Ja 29 pinnaa on vielä akkua jäljellä. Ja 303 kilometriä on ajanut. Ei kyllä tehnyt tiukkoakaan tämä reissu. Ja paljonko tuo näyttää, jos nyt pannaan 150 vielä olisi rangea jäljellä. Että se olisi 450. Että ei huono kaiken maailman paskaränniä ajanut tässä. Ihan kesäisiä, ei nyt kesäisiä kulutuslukemia. 16,3 kilowattituntia satkulle on tuo keskikulutus tältä akulliselta. Kyllä minä oletinkin, että minä tarviin ladata tällä reissulla ollenkaan. Mutta en arvannut, että se noin reilusti mennä. En sillä motolla sitten halunnut ajoa. Oisin minä suonut ajoa, eikä minua se pelottana eikä jännittänyt sen kummemmin. Mutta siinä ei ollut teräketjua eli laippoa paikalla ollenkaan. Ja sitten niitä valmiita runkoja olisi voinut sillä ees taas hörkätä syötteen. Niin ei siinä nyt ole kyllä oikeastaan mitään järkeä. Jos olisi oltu jonkun ensiharvennusmännikön reunassa, että olisi saanut muutaman puun tehdä sillä niin kuin ihan oikeasti, niin ehdottomasti olisin halunnut tehdä ja mahdollisimman monta puuta. Heippa ja kiitoksia John Deerelle.